kun sä oot se pusikos, niin ne ei näe sua, mutta sitten ne näkee, kun mä vaan istuskelen tässä tuolilla. Mä oon Noora Korpela, mä oon kotoisin Salosta. Mä oon liittynyt PS-nuorisoon 2019 keväällä, eli mä oon ollut nuorisojärjestön jäsen yli 5 vuotta. Mä usein sanon meidän nuorisojärjestöön mun toiseksi perheeksi. Mulla on ihan järjetön määrä rakkaita ystäviä tullut nuorisojärjestöstä. Ennen liittymistä mä en edes tiennyt, että meillä on nuorisojärjestöjä, poliittisia nuorisojärjestöjä. Se oli mulle ihan täys yllätys. Mä en harkinnut mun liittymistä kauhean pitkään, mutta arvomaailma oli se, mikä kolahti muhun. Vietän paljon aikaa mun perheen parissa ja se on mulle tosi tärkeä arvo. Mä arvostan puhdasta suomalaista luontoa. Jotenkin täällä maaseudun rauhassa on oppinut arvostaa enemmän sitä suomalaista luontoa. Lisäksi mulle on tosi tärkeää meidän suomalainen kieli ja kulttuuri. Mä oon oppinut nuorisojärjestössä hirveästi yhdistystyön käytännöistä. Mulla on tullut paljon enemmän itsevarmuutta. Liity säkin mun perheeseen.